Terve taas. Monessa kulttuurissa laulaminen on tosi vanha ja tällainen perinteinen hyväksytty tapa luoda yhteyttä muihin ihmisiin ja itsensä. Täällä päin ei nykyään kuitenkaan tunnu siltä. Mistähän tämä mahtaa johtua? Aikojen saatossa jossain välissä nyt tilanne on mennyt vähän siihen, että laulamisesta on tullut jotenkin sellainen urheilusuoritus. Se pitää tehdä just oikealla tavalla ja se on, pitää olla just tietyt ihmiset, ketkä sitä tekee ja muille se on vähän niin kuin no-no. Tämä on harmillista ja myös tuntuu, että tätä ylläpitää tavallaan sellaiset virheelliset ja haitalliset myytit ja uskomukset, mitä laulamiseen liittyy. Listasin näitä pari videollista tuossa alkuvuodesta, linkit on kuvauksessa, eli tsekkaa ne, jos et ole ehtinyt vielä katsomaan. Pähkinänkuoressa kuitenkin se virheellinen ajatus on se, että laulaminen on sellainen, mitä voi tehdä vaan, jos on lahjoja, jos on lauluääntä, ja kaikille muille se on vähän niin kuin kielletty. Väitän, että iso osa tätä uskomusta on nämä vanhat kunnon koulun laulukokeet, eli missä on tavallaan testattu musikaalisuutta, ja se on suoraan rinnastettu siihen, että osaako laulaa. Ja sitten musiikin numero on tullut suoraan siitä, että oletko nyt musikaalinen vai et. Eli laulukokeella on puhtaasti testattu musikaalisuutta, mikä ei minun mielestä niin kuin millään tavalla ole järkevää. Laulukoe kertoo, osaatko laulaa, ja jos et ole laulamista harjoitellut, niin luultavasti et osaa laulaa. Simppeli. Tässä nyt kärjistän vähän tätä tilannetta ehkä liikaakin, mutta pointti on joka tapauksessa se, että meidän kulttuurissa on sellaisia uskomuksia ja toimintatapoja, mitkä aiheuttaa esteitä sille, että kuka vaan voisi ruveta harrastamaan laulamista tai ylipäätään laulaa. Nyt kun olen laulunopettajana toiminut tässä muutaman vuoden, niin olen jo ehtinyt aika moneen tapaukseen törmätä, miten just nämä niin kuin ympäristön asenteet ja kommentit niin on haitallisesti vaikuttanut siihen omaan tekemiseen ja jopa itsetuntoon. Kun jotta voi oppia uuden taidon, niin totta kai siinä on alussa huono. Jos heti kaikki onnistuisi, niin eihän se ole silloin uusi taito, se on vanha taito, sen osaa jo. Ja tuntuu, että tämä on tosi käsittämätön konsepti monellekin aloittelevan laulajan silleen lähipiirille. Että tulee jo tosi äkkiä kommentteja, että niin kuin, miksi käyt laulutunnilla, kun et osaa laulaa? Kannattaisi jo lopettaa, kun et ole lahjakas, jolloin ei, ääni ei ole tarpeeksi hyvä, bla bla bla, kaikkea tällaista. Vaikka tuntuu, että minkä tahansa muun harrastuksen kanssa, niin eihän ne tällaiset olisi ne kommentit. Jos et ole heti hyvä jossain, niin silloin harjoitellaan, jotta tullaan paremmaksi. Se on tavallaan sen harrastuksen ja uuden oppimisen pointti. Ja tässä on vielä, kun oma ääni on niin henkilökohtainen juttu, niin kaikki nämä kommentit osuu jotenkin suoraan sinne suojausten taakse omaan itseen. Et kun arvostellaan jonkun toisen ääntä, niin se osuu suoraan sinne itsetuntoon. Ei niinkään tavallaan sellaiseen, mitä tekee, vaan jotenkin siihen, mitä on. Ja se on tosi haitallista, ja se aiheuttaa isoja esteitä ja niin kuin jopa traumaattisia kokemuksia siihen laulamiseen liittyen. Se on tosi ikävä tilanne, jos niin kuin haluaisi laulaa ja tykkäisi laulaa, mutta kokee, että on jotenkin vääränlainen tai ei ole riittävän hyvä, että sitä saisi tehdä. Ja kaikki loppujen lopuksi liittyy vaan siihen, että miten se ympäristö on siihen tekemiseen suhtautunut. Ootko siellä joskus saanut jotakin tällaisia ikäviä kommentteja omaan laulamiseen liittyen ja miten oot niihin suhtautunut? Miltä ne tuntuu? Miten oot niiden kanssa pärjäänyt? Laita ihmeessä kommenttia tuonne kommenttikenttään. Keskustellaan, jaetaan kokemuksia. Ehkä tästä päästään vielä jollain tavalla yli. Palataan seuraavassa videossa. Moro!